No niin, huomenta kaikille ja tervetuloa CivilPointin webinaarin mukaan. Ja tänään aiheena meillä on Autodesk BIM 360-palvelun hyödyntäminen InfraWorksissa. Lähdetään siihen teemaan tutustumaan tarkemmin ja chatin kautta voi perinteisesti esittää kysymyksiä. Vastailen sitten niihin joko tämän lopussa tai sitten jos on jotain kysymyksiä, mihin ei vielä suoraa vastausta löydy, niin sitten toki palataan jälkeenpäin asiaan. Ja minun nimi on Simo Vänskä ja toimin ohjelmistoasiantuntijana CivilPointilla. Ja vähän tämän päivän sisällöstä tai tämän puolituntisen esittelen ihan lyhyesti tuota Autodesk BIM 360-palvelua ja sitten miten InfraWorks-mallia käytetään BIM 360-palvelun kautta ja miten sitä mallia pystytään tarkastelemaan sitten sillä BIM 360-palvelussa. Ja lisäksi käytössä on myös tuommoinen näkymien julkaisu toiminto, jolla sitten voi avoimilla linkillä jakaa noita näkymiä InfraWorks-mallista. No, otetaan tähän alkuun tuommoinen kysely. Eli voitte valita siitä, oletteko käyttänyt InfraWorksia tai sitten InfraWorksia myös tuon BIM 360-palvelun kanssa tai sitten jossain muissa yhteyksissä, oletteko käyttänyt BIM 360-palvelua. Siihen voi valita useamman vaihtoehdon tarvittaessa. InfraWorksia on käytetty, mutta BIM 360 näyttäisi vähän, sitäkin jonkun verran on tuossa. Pidetään vielä pieni hetki auki, katsotaan, mutta tässä varmaan onkin meillä niin pieni porukka, että varmaan tässä alkaa olla jo noin meidän vastaukset. Eli InfraWorksia on käytetty ihan pelkästäänkin jonkun verran ja sitten BIM 360-palvelun kautta. Hyvä. Lähdetään sitten jatkamaan esitystä. Eli BIM 360-palvelusta. Eli toi on tuommoinen Autodeskin pilvipalvelu projektitietojen jakamista varten. Ja siihen kuuluu eri tuotteita tietojen hallintaan, yhteistyöhön, koordinointiin, törmäystarkasteluun ja niin edelleen. Eli siinä on hyvin paljon erilaisia tuotteita sitten saatavilla. InfraWorks käyttää tätä perus BIM 360 Docs-tuotetta, joka on sen tiedonhallintaan tehty tuote. Ja siinä on käyttäjäoikeuksien hallinta, tietojen jakaminen onnistuu sitä kautta. Saadaan mallin versiohistoria näkyviin, 2D-3D-katselu, merkinnät ja kommentointi, ja sitten on myös mobiilisovellukset käytössä. No, tässä on Autodeskillä tämmöinen siirtymävaihe menossa, eli mitä tänään näytän, niin koskee tätä Autodesk BIM 360 ja nimenomaan tätä Docs-osiota, mutta Autodesk on vähitellen siirtymässä tämmöiseen Autodesk Construction Cloud-ympäristöön, eli heillä on tämmöinen uudenlainen alusta tulossa. Ja siellä esimerkiksi BIM 360 Docsia vastaava tuote on tuo Autodesk Docs. Eli se, tässä on tosiaan meillä melkein hirmu tarkkoja tietoja itse vielä ole, että mitkä kaikki toiminnot siellä on, mutta siellä pitäisi olla kyllä kattavasti sitten noita samoja toimintoja käytössä, mitä BIM 360 Docsissa. Itse en ole InfraWorksin kanssa vielä testannut tätä, että en osaa siitä vielä sanoa, että on sen verran uusi juttu, mutta väitellen ollaan tänne siirtymässä, ja tämä tulee tuon Autodesk AEC Collectionin mukana sitten tämä Docs-lisenssi, mutta tästä sitten tiedotetaan kyllä lisää, kun saadaan tarkempia tietoja sitten, miten näitä saadaan sitten käyttöön. Ja tästä voisin kysäistä vielä nopeasti ihan tästä Construction Cloudista,
Eli onko tämä teille tuttu vai onko ihan täysin vieras ja haluatteko kenties sitä lisätietoja, niin tuossa voitte käydä vastailemassa. Ja tähänkin voi valita useamman vaihtoehdon. Eli aika alustavien tulosten perusteella näyttää, että aika uudesta jutusta on kysymys, ja tämä onkin ihan ymmärrettävä. Tämä on aika vasta Autodeskiltäkin julkistettu. Ja toki tästä tiedotetaan sitten kyllä lisää. Teillä onkin tuossa, että lisätietoja halutaan, niin ilman muuta. Ja tästä toki eri kanavien kautta sitten tiedotetaan. Noin. No sitten mennään itse tähän InfraWorksiin. Miten siellä sitten päässä saadaan se malli sinne BIM360-palveluun jaettua. Eli että me saadaan kaikille muillekin InfraWorks-käyttäjille se sama projekti käyttöön, niin meidän pitää aluksi luoda tuonne BIM360-palvelun projekti. Tämä tapahtuu sillä BIM360-hallintatyökalussa tuolla ihan selainkäyttöinen sovellus. Ja tässä vaiheessa voidaan lisätä käyttäjille oikeudet, voidaan myös lisätä jälkikäteenkin niitä oikeuksia sinne projektille. Ja kun meillä on projekti luotu, niin sitten on kaksi tapaa, joko luodaan uusi malli suoraan sinne BIM360-palveluun, tai sitten me julkaistaan se olemassa oleva malli sinne BIM360-palveluun. Siinä on eri tapoja sitten, miten se voi tehdä. Ja sitten ne henkilöt, joilla on oikeudet siihen malliin, eli käytännössä heillä on oikeudet tälle projektille ja siihen oikeaan kansioon, niin he näkevät sen mallin sitten suoraan InfraWorksin aloitusnäkymässä omalla koneellaan ja hakevat sen sitten sieltä omaan käyttöön. Ja jos katsotaan ihan tätä BIM360-puolta tähän alkuun, niin täällä meillä näkyy tämä kaikki projektit, mitä on käytössä, mitä on luotu, ja tuosta Add-painikkeesta pystyttäisiin tarvittaessa tekemään lisää. Mut mennään tässä suoraan tuohon valmiille projektille, mikä ollaan tehty, ja täällä tuosta saadaan sitten meidän Document Management-kohtaan, ja täältä sitten pystytään hallinnoimaan niitä oikeuksia, eli tuossa esimerkiksi tuonne Project Files, mä oon suoraan sinne kansio on sen julkaissut. Tänne voisi tehdä alikansioitakin sitten tänne eri projekteille, mutta täältä sitten kutsuin tuossa mun kollegan tuohon samalle projektille ja hänelle laitetaan sitten oikeudet, että hän pystyy työskentelemään tuossa mallissa. Klikataan Add ja siinä meillä on sitten oikeudet kunnossa ja toinen käyttäjä pääsee sitten sitä mallia käyttelemään. Joo, se olikin tuossa toi video, eli täällä on käyttäjällä nyt oikeudet tähän kansioon, ja hän sitten näkee tuon mallin siellä InfraWorksissa, ja sitten näkee myös, kun kirjautuu tänne BIM360-palveluun, niin hänellä näkyy tuo malli siellä. No sitten se mallin julkaisu InfraWorksista, kun meillä on se projekti siellä olemassa, tapahtuu niin, että täällä on tämmöinen synkronointipainike, eli tässä on olemassa oleva projekti tässä tapauksessa ja se synkronoidaan. Toinen tapa oli tehdä se sinne ihan uusi tyhjä projekti sinne palvelimelle, mutta täältä etsitään sitten se kansio. Eli mä laitan tuohon Project Files oletuskansioon. Sinne tosiaan voi tehdä sitten alikansioita, niin jos on useita malleja, niin helpompi hallinnoida sitten myös mahdollisesti muita siihen liittyviä tietoja. Ja sitten vaan julkaistaan se tuonne pilveen ja saadaan vahvistus, että se on nyt sinne julkaistu. Ja sitten voidaan jatkaa ihan normaalisti työskentelyä. Eli nyt käytetään sitten se malli on siellä pilvessä, mutta toki tässä on niin semmoinen paikallinen kopio ladattu omalle koneelle, että tavallaan paikallista työskentelyä, mutta malliin sitten saadaan ne muutokset synkattua sitten sinne pilveen.
No sitten, kun se malli on sinne ladattu ja sitten muut projektin jäsenet haluaa sen itselleen, niin tapahtuu yksinkertaisesti niin, että täältä löytyy tämmöinen BIM 360-osio tästä aloitusvälilehdeltä tai aloitusnäkymästä ja sitten vaan valitaan se malli, mikä on jaettu. Eli tässä näkyy sitten, mihin on kullakin käyttäjällä oikeudet ja hän sitten vaan lataa yksinkertaisesti sen mallin omalle koneelle. Eli ei ole mitään erikoista tässä. No sitten lähdetään sitä projektia työstämään eteenpäin, niin käyttäjät voi sitten julkaista niitä omia muutoksiansa ja hakea toisten tekemiä muutoksia se omaan kopioonsa. Eli se on keskitetysti sillä pilvessä se malli. Ja aina sitten kun me jaetaan muutoksia sinne, niin siitä tulee sitten uusi versio tuonne BIM 360-palveluun. Eli siellä pystytään sitten vaihtelemaan versiota, missä mitä halutaan katella sitten siellä webissä, mutta se aina tosiaan tulee se versionumero sinne, niin aina kun jaetaan se uusi muutos sinne. No ehkä suositeltu tapa sen muutosten hallinnan helpottamiseksi on se, että kukin käyttäjä tekee tuommoisen oman proposalin InfraWorksiin, eli proposalahan InfraWorksissa semmoinen vähän niin kuin vaihtoehtoinen suunnitelma tai versio. Kuitenkin se on versio, ei tarkoita tätä samaa tässä, tämä on niin kuin se versio, mikä näkyy siellä koko mallin versio tuolla palvelussa, mutta proposal on siinä, että mallin sisällä saadaan semmoisia vaihtoehtoisia suunnitelmia tehtyä, ja tosiaan jos ne on omalla nimellä tehty, niin sitten on helpompi hallinnoida, että kuka on tehnyt mitäkin, nähdään. Voidaan valita sitten oikea proposali, ja niitähän saa sitten, jos on jotain kohteita luotu tiettyyn proposaliin, niin niitähän saa ihan helposti kopioitua sitten eri proposalien välillä tarvittaessa tai siihen master-malliin, jos siinä halutaan työskennellä. No, katsotaan seuraavaksi, miten tuommoinen uusi proposal tehdään ja miten se jaetaan sitten tuonne pilveen. Eli esimerkiksi tässä lähdetään tekemään uutta tielinjausta. Tehdään ensin tuommoinen uusi proposal tuolta. Eli tämmöinen vaihtoehtoinen suunnitelma, vaikka tielinjaus nimellä, ja sitten lähdetään, kun se on aktiivisena, niin piirtämään tuommoista tielinjaa tuohon. Ja ei ole sitten oikea tielinjaus kyseessä, eli jos on oma mökki siinä vieressä, niin ei tarvitse säikähtää sitä. Ja sitten voidaan jakaa tuolla synkkipainikkeella. Tuossa valittiin, mikä proposal, eli tuo tielinjaus vietiin nyt sinne pilvessä olevaan malliin. Ja nyt se on synkronoitu. Eli muuta ei tarvita, tehdään se proposal ja sitten vaan tuosta synkkipainikkeella viedään ja siinä valittiin, mikä proposali vietiin sinne. Eli ei ole pakko viedä kaikkia, jos ei halua, jos on jotain omia kokeiluja tehnyt vaikka. No sitten toinen käyttäjä pystyy hakemaan sitten sillä synkronointitoiminnolla ne muutokset, ja tässä tapauksessa tuo sama proposal haetaan sitten tämän toisen käyttäjän omaan kopioon, eli täältä synk-painikkeen kautta, niin täältä lähdetään hakemaan, ja se tutkii sitä mallia, onko siellä jotain uutta tietoa, tuossa onkin, että okei, tässä on uusi, että haetaan tämä sieltä meille. Ja se sama tielinjaus tässä tapauksessa ilmestyy sitten tänne. Vaihdetaan tuosta vielä se oikea proposal, mikä tuli tänne listaan. Eli tämä julkaistiin ja tätä pystytään sitten täällä tarkastelemaan. Jees. Sitten, eli toi työskentely tuossa InfraWorksin kautta on aika yksinkertaista. Siinä vaan haetaan ja viedään sinne muutoksia ja haetaan ne itselle tuolla synkkipainikkeella. No sitten BIM 360-palvelussa sitä mallia pystyy tarkastelemaan myös siellä ihan selaimen kautta. Siellä voidaan vaihtaa eri versioiden välillä. Noin proposalit saadaan siellä, saadaan niitä katseltua
Sitten jos on näitä bookmarkkeja, eli tallennettuja sijainteja tuossa mallissa, niin voidaan navigoida suoraan niihin tuossa selaimen kautta. Ja toki sitten erilaisia navigointityökaluja löytyy sieltä, mittaukset, merkinnät, kommentointi, leikkaukset ja niin edespäin. Eli se näyttää täältä, eli meillä on täällä se projekti ja täällä on tämä IWM-tiedosto. Eli tämä on tehty, huomaatte, että tiedostokoostakin, niin tämä on tehty vain tähän web-katseluun varten, että tämä niin kuin sinänsä ei ladata sieltä omalle koneelle, vaan katsellaan täällä web-palvelussa tätä. Ja sitten saadaan vaikka tuosta noin bookmarkit, eli noin tallennetut sijainnit, niin saadaan suoraan mentyä oikeaan paikkaan ja voidaan vaihdella niiden sijaintien välillä. Ja täältä löytyy sitten, saadaan pyöriteltyä tätä mallia ja sitten vaikka jos halutaan jotain siltaa vaikka katsella tarkemmin, niin tuossa on esimerkiksi tuommoinen IFC-silta, niin sitä voidaan tarkemmin katsella sitten täällä. Eli se meni tuon IFC-silta, meni tuon InfraWorks-vallin mukana sinne suoraan ja sitä voidaan tarkastella, tehdä erilaisia leikkauksia siellä. Ja sitten voidaan näitä navigointimoodeja vaihdella, eli tämmöinen first person view, eli voidaan kävellä siellä mallissa sitten. Ja tuossa toi puiden vilkkuminen tuossa johtuu, että siinä on noita näyttöasetuksia vähän säädetty. Katsotaan tuossa seuraava video, miten niitä voi muuttaa sitten. Ja tänne voi tehdä merkintöjä, tallentaa niitä tarvittaessa. Ja sitten voidaan hallita ihan tätä mallin tietoja, erityyppisiä objekteja voidaan pitää piilotella ja niin edespäin. Ja sitten löytyy mittaustoimintoja ja saadaan erityyppisiä mittauksia sitten tehtyä tuonne. Ja sitten toinen tapa julkaista tai katsella noita malleja on sitten toi Shared Views-toiminto. Eli InfraWorksista voidaan julkaista näkymiä mallista suoraan avoimella linkillä, eli ei tarvitse olla tuonne projektille oikeuksia. Eli ne on sitten, näkymä on saatavilla oletuksena sen reilu 30 päivää, taitaa olla 31 tuossa, minkä se antaa. Ja eli se on sen aikaa voimassa ja siinä on semmoinen extend-toiminto, eli sitä voimassa aikaa voidaan sitten tarvittaessa pidentää ja toki voidaan sitten jos huomata, että okei, että ei haluta enää vanhaa näkymää jakaa, niin voidaan sitten poistaa se käytöstä se linkki. Ja sitten voidaan hallinnoida näitä bookmarksit, eli päästään eri sijainteihin siinä mallissa. Siellä on navigointityökaluja, mittauksia, merkintöjä, kommentointia, leikkauksia, eli vähän samantyyppisiä kuin tuossa ihan PIM360-palvelun kautta katsottaessa. Ja miten tämä Shared Views toimii, niin täällä ylhäällä löytyy tällainen Shared Views-painike. Eli sitä klikkaataan, vaihdetaan sitten tästä vähän lähemmäksi, määritetään se alue, mikä me julkaistaan. Eli otetaan tuo Shared Views-painike tuossa ja klikataan tehdä uusi näkymä ja sitten voidaan ihan vaikka piirtää ne rajat tässä, vaikka se polukonilla piirretään tai sitten jos on joku tiedostossa joku rajaus, niin voitaisiin hakea joku aluerajaus suoraan sieltä, jos haluttaisiin käyttää aina tiettyä rajausta eikä aina piirtää sitä, niin se onnistuu myös. Koko mallin voi tarvittaessa julkaista, mutta sitten se pyörittely voi olla pikkasen hidasta, riippuen toki mallin koosta sitten. Ja sitten vaan jaetaan se, ja sitten kun se on valmis, niin saadaan tuollainen vahvistusviesti, että se on valmis, ja sitä tulisi tuo linkki suoraan, saisi tuosta kopioitua, tai sitten tulee tuonne SafeViews-paneeliin tuo näkymä, ja siinä vaan klikataan View in Browser, niin sitten päästään tuonne selaimeen katselemaan sitä. Ja tosiaan huomaatte, noin puut tuossa vähän vilkkuu, eli siinä on sellainen asetus, mikä vähän nopeuttaa suorituskykyä tuossa selailussa. Katsotaan tuossa, miten se saa pois päältä. Eli tuolta löytyy tuommoinen settings-kohta täältä ylhäältä ja täältä löytyy configuration. Ja jos otetaan tuo progressive display pois, niin sitten se ei välky enää noin puut, niin saadaan semmoinen vähän realistisempi fiilis siihen katseluun. Eli tuolla sitä saa sitten
sitten katseltu ja huomattu, että on tässä samoja työkaluja, mitä tuossa sitten oli tuossa itse BIM360-palvelussa ja saadaan piilotettua tietoja ja tarvittaessa saadaan tuossa vaikka, jos pitää jotain yksittäistä objektia katsoa, niin saadaan se myös täällä sitten tavallaan tuolla isolate-toiminnolla niin katseltua vaan sitä. Jees, mutta siinä tämä viewer-homma, tämä on hyvin näppärä tapa, ja tämä viewer tai tämä shared viewshan toimii sitten myös muissakin Autodesk-ohjelmistossa, vaikka AutoCADista voidaan esimerkiksi julkaista näkymiä, jos halutaan niitä käyttää. Joo, tässä lyhyesti tämä, miten InfraWorks toimii tuon BIM 360 kanssa, ja tosiaan tähän muutoksia varmaan tulossa tuon Construction Cloud tuoteperheen myötä. Mutta ei ole vielä tullut kysymyksiä, niitä voitte vielä esittää, jos haluatte. Toki minun voi jälkikäteen olla myös yhteydessä, jos tulee kysyttävää näistä InfraWorks ja BIM 360 asioista. Mutta jos ei ole kysyttävää, niin kiitos osallistumisesta ja palataan tarvittaessa sitten näihin InfraWorks-asioihin muuta kautta. Kiitos.